Ystävyys tuo rakkauden, on lämpö hellyyden, on rakkauden tuo ystävä, on rakkaus hellyyden, on kodin lämpö tuo. Ystävä kultainen, on rakkauden kodin lämpö, omat pikkuiset kissan ja koira myös on lasten sydän aina. Kodin rakkauden, missä on isä ja äiti, samassa kodissa tai äidin uuden miehen kanssa on lasten tuo rakkauden sydän. Taivaan isä sydän tietää, ja enkelitkin he miettii, kuka voi viedä lapset äidiltään. Jos ero tai joku tulee, täytyy muistaa rakkaus. On kodin lämpö tuo alttarin, on tärkeä sydän aina. Meidän taivaan isä ja enkelit ei tykkää, että lapset nää äitiä. He lyhentää päiväretkistä, joka riistää lapset äidiltä. Ja enkelitkin ne tietää, he itkee taivassa ja miettii, onko tämä oikein. Te lapset nää äitiä, on Jumala kysyy viimeisenä hetkinä, kun astuu taivaan eteen. Hän kysyy, miksi teet lapsille näin. Siihen tulee rangaistus. Meidän Jumala näkee, meidän isämme tietää, ketä rankaistaa. Oli sota ja julmuus. Taivaan isä ei hyväksy sotaa, ei sota koneita. Rauhaa ja rakkautta jokaiselle, Ukraina ja muut maa. Saisi toi ikävä loppua, nälän hätää muut. Ja lapsille rakkaus ja uskollinen koti tuo. On lasten lapset aina mielissä, kun veteraani tuo. On kodin lämpö rakkauden lämpöinen. Love me, friend, love me too. I love, kiss me, I love you. Love, friend, I love, photo me, la, do, me, do. I love you. I love you, friend, love with me. Oh, kiss me, pitiful. I love you, friend, love with me. I love you, friend, I love you. Love, friend, love photo me. Love, friend, love me. I love you. Mutta se voi tehdä jokas, että takso mykkä taara nähdä kuulla. Rakkauden kynttä, jos vähän voisitte teille. Tuo sympatia. Rakkauden ruusun kanssa. Sympatia teille jokaisen. Ja tsempit. Jäädä hoitokodasta missä vaan. Tai teidän alttarilla. Eikä voi keikalla. Soittakaa joku tai pistäkää viesti. Tulee ilomieli. Laami.